No niin, ole hyvä. Joo, kiitoksia. No niin, oikein hyvää lauantaita kaikille siellä ruudun toisella puolella. Aloitellaan tämän Office Online-koulutuksen kolmatta kertaa. Nyt tälleen vähän poikkeuksellisesti lauantaina tämä koulutus, mutta sehän ei haittaa mitään. Tässä ennen lauantai-saunaa on hyvä käydä vähän tietotekniikkaa läpi. Mä avaan tuosta taas tuon ruudun jaon, niin kerrataan pikkusen, mitä ollaan käyty läpi nyt tässä aikaisemmilla kerroilla ja sitten mitä tullaan tänään opiskelemaan. Eli aloitettiin ihan tuolla Office Onlinein esittelyllä ja käytiin läpi vähän sitä pilvipalveluideaa ja paljon siellä on tallennustilaa ja mitä tuo OneDrive tarkoittaa ja se tiedostojen luominen ja tallentaminen ja jakaminen sitä kautta. Keskiviikkona oltiin Wordin, PowerPointin ja Excelin maailmoissa ja mietittiin vähän tämmöistä yhteisöllistä työskentelyä. Ja aika paljon käytettiin aikaa tuohon syventävän lukuohjelman läpikäymiseen. Jos on semmoisia, jotka ei ollut viime kerralla mukana, niin siihen kannattaa tutustua. Se tulee itse asiassa tämän päivän ohjelmassa myös osittain käytyä se syventävä lukuohjelma. Äärimmäisen hyvä työkalu, jos on hahmottamisen, näkemisen ongelmia esimerkiksi, tai niin kuin keskittyminen tai muu vastaavaa, vaan vähän heikompaa, niin se auttaa semmoisen. Microsoft on aika paljon panostanut nyt tuonne koulumaailmaan, ja se on tullut myös näihin yleisesti saatavilla oleviin ohjelmiin noin samat oppilaille tarkoitetut lukuohjelmat. Eli lauantai 21.9. niin meillä olisi ajatuksena käydä OneNotea läpi, eli tämmöinen sähköinen muistikirja. Sitten miten jää aikaa, niin katsotaan vähän tuota Outlook-sähköpostia ja tämmöistä Tasks-tehtävätyökalua myöskin sitten läpi. Maanantaina käydään sitten Sveitä läpi ja viimeisellä kerralla, eli tuolla keskiviikkona, niin keskitytään tuommoisen kyselylomaketyökaluun. Nyt tämä on tämä ensimmäinen Svei, mikä tässä on olemassa, ja tähän oli tämä linkki tämmöinen kuin bit.ly kautta digata 2019. Mutta koska tässä ilmaisversiossa Sveissä on semmoinen rajoite, että ne saa tietyn määrän vaan tätä materiaalia, niin mä oon tehnyt sillä tavalla, että nyt kun tämä mennään tänne alas tämä Svei, niin jos teillä on tämä linkki täällä, niin täältä löytyy nyt uuden Svein linkki. Tuolta voi painaa tai sitten hakea sen tuolta chatista. Mä kirjoitan sen sinne. Niin ja tuosta kopsailen sen sinne, niin pääsee kiinni siihen. Tuolta noin. Niin. Eli bit.ly kautta digata 2. Noin. Vähän tämmöinen synkempi tämä ulkoasuudessa, mutta digiosaamisen kansalaistaitoja käydään läpi. Edellisestä kerralta jo tuttu juttu, eli tällaista tämmöinen alkukysely OneNoteista. Mä voisin tämänkin laittaa tuohon chattiin, tämän linkin. Äärimmäisen monimutkainen ja vaikea kysely, johon voi sitten käydä laittamassa kommentin. Niin. Eli bit.ly kautta digata OneNote. Niin pikkasen hahmotan paremmin, että miten tuttu tämä OneNote on teille tämän kerran osallistujille. Eli vielä kertauksena, niin bit.ly kautta digata 2, niin pääsee tähän uuteen Sveihin käsiksi, jossa on tämän kerran materiaalit, ja sitten tämä bit.ly kautta digata OneNote, niin pääsee vastaan tuohon Forms-kyselyyn OneNoteista.
onko tänne tullut jo vastauksia? Kolme vastausta. Noin neljä vastausta. Laitetaan vielä tuolta näkymään toi linkkini. Tänään ei tainnut olla ihan niin paljon osallistujia kuin edellisellä kerralla. Tämä varmaan tekee tämän lauantain nyt sen, että on menoja ihmisillä. Digata OneNote, Repeatly on se alku. 10 vastausta. Yes. Eli näyttää siltä, että aika lailla tuntematon työkalu. Yksi on käyttänyt, 10 ei ole. Tähän mennessä vastanneista. No niin, mennään sitten OneNoteen. Eli sähköinen muistikirjasovellus ja äärimmäisen semmoinen monikäyttöinen sitten tuli kysymys, että miten saa auki. Tuolla linkillä pitäisi onnistua vastaaminen. Löytyy myös chatista se voi siitä kopioida itselleen. Siihen laittaa sen linkin tuohon vaikka uudelle välilehdelle ja sitten Ctrl-V:n. Eli tuonne osoiteriville se linkki, niin pääsee vastaan. Jes. Vielä on tullut yksi uusi vastaus sitten. Okei, mutta siis OneNote on sähköinen muistikirjasovellus ja sitä voi käyttää sekä henkilökohtaisena muistikirjana että myös tämmöisen isompien ryhmien työskentelyalustana. Tiedän, että monilla kouluilla esimerkiksi on käytössä OneNote tällaisena niin kuin henkilökunnan yhteisenä työskentelyalustana. Siellä saattaa olla 100 opettajakin yhdessä OneNoteissa ja sitten sinne kirjoitellaan, tehdään muistiinpanoja ja muuta vastaavaa. Eli käytännössä tässä on niin kuin mielikuvitusrajana, että mihin tätä voi käyttää. Onko tämä seuratyöskentely hyvää tai johonkin partioryhmiin tai vanhempain toimikunnan tai jonkun luokkaretkiprojektin suunnitteluun tai ihan mihin tahansa tätä niin kuin keksiikan käyttää. OneNote on jaettu osiin ja sivuihin ja tämä osa on semmoinen niin kuin se päärakenne ja sitten sen alarakenteena on tämä sivu. Eli osa voi sitten sisältää näitä sivuja tosi montakin, miten ne sitten sinne haluaakaan organisoida. Ja OneNotein on mahdollista saada tämmöiset osa- ja sivukohtaiset linkit. Eli sitten jos sitä tulee tosi massiivinen sitä OneNotista, siellä on tosi paljon kymmeniä osia ja sitten vaikka 100 sivuakin, niin jonkun ulkopuolisen voi ohjata suoraan sillä linkillä, että hän pääsee niin kuin sille tietylle sivulle. Ei tarvitse sitä etsiä niin paljon. Tai voi laittaa vaikka nettisivulle kiinteän linkin, josta pääsee aina sille tietylle sivulle, jos haluaa ohjata porukkaa sillä tavalla. Ja OneNote toimii tosi hyvin myös mobiilisti. Ja kotitehtävänä taisi ollakin, että niin lataatte tuon mobiilisovelluksen kännykkään, jos sitä ei siellä ole. Eli siellä on sitten mahdollisuus piirtää. Se on aika näppärä toiminto. Sitten siellä pystyy luomaan tehtäviä ja liittämään kuvia myös suoraan kamerasta. Niin ei tarvitse ensin ottaa kuvaa ja sitten sen jälkeen liittää, vaan se voi ottaa suoraan sillä sovelluksen sisällä sen kuvan. Ja se tulee automaattisesti tuonne muistikirjaan. Ennen kuin mennään varsinaisesti tuohon OneNotein toimintaan, niin mä annan tämmöisiä käyttöideoita, joita tuossa äsken tulikin jo vähän käytyä läpi, niin samalla kun esittelen OneNotea, niin voi sitten miettiä, että se voisi toimia tämmöisen tai tämmöisen hyvin. Eli esimerkiksi henkilökohtaisena muistikirjana OneNote, mitä sinne voisi laittaa, ruokaostoksia, to-do-listoja, juhlien järjestämisen apuväline, jos on paljon muistettavaa, että mitä tarvii juhlia hankkia,
Ne voi olla tämmöisiä elämän eri osa-alueita, joihin tarvii sitten muistille tukea ylipäätään opiskeluun, töihin. Jos on joku projekti, niin siihen avuksi. Perheen muistikirja, eli tämän voi jakaa ihan samalla lailla kuin Wordit tai Excelit, PowerPointit, niin jos on perheellä omat sähköpostit jokaisella, niin sitä kautta tämä on helppo jakaa. Niin siellä voi olla sitten kotityölistoja ja suunnitelmia ja lomakeskusteluja ja muita vastaavia. Ja sitten tämä voi olla myös tämmöinen joukkueen, tiimin tai opiskeluryhmän muistikirja esimerkiksi myöskin. Jos on joku laaja oppimistehtävä, niin tämä on tosi näppärä siihen, että pystyy sen rakenteen jakamaan sinne osiin ja sitten niihin pienempiin sivuihin ja sinne laittaa sisällöt ja palaverimuistot, kuukausisuunnitelmat ja niin edespäin, niin toimii hyvin tätä kautta. Eli OneNote löytyy siis ihan normaalisti täältä puhelinvalikosta, niin kuin kaikki nämä muutkin sovellukset. Ja tässä samalla kun mä näytän, niin kannattaa avata vaikka siihen oma OneNote ja lähteä kokeilemaan sitten samalla, että miten tämä toimii. Mä oon luonut tähän tämmöisen kuin Digata-nimisen OneNotein. Muistat, että täältä ylhäältä tämän pääsee nimeämään uudelleen myöskin. Mä päivitän tuon vielä varmuuden vuoksi, niin se on varmasti ajan tasainen. Noin. Ja mitä tästä nyt sitten löytyy? Niin ensimmäisenä kannattaa kiinnittää huomiota nyt alas. Täällä on tällainen kuin plus-osa ja plus-sivu. Tarkoittaa sitä, että täältä pystyy luomaan tämmöistä osia. Ja huomaat, että tässä esimerkiksi mulla on tämmöinen osa kuin yleisiä huomioita. Ja nyt tänne mä oon luonut sitten kaksi erilaista sivua. Toinen taitaa olla vielä tyhjä kokonaan ja toisen on jotakin kokeiluja tullut. Sitten täällä on teoriaa, osa, johdanto-osa ja kyselyiden tulokset, osa myöskin. Näin. Ja mulle tulee tuohon tuommoinen ilmoitus, mä tein tätä toisella läppärillä, niin se ilmoittaa tuommoisen tuossa, mutta se ei periaatteessa mitään sinne haittaa. Yes. Ja nyt mä menen vaikka tuonne hyödyllisiä linkkejä osiolle tai tuohon sivulle, niin noin mun aikaisemmat testannut tuolla haittaa. Eli ihan samalla lailla kuin noissa muissakin ohjelmissa, niin täältä löytyy tiedostovälilehti, aloitus, lisää, piirrennäytä, ohjeet tulosta. Ja tämä on mahdollista sitten avata myös tuolla sovelluksessa. Sovelluksessa ei ihan hirveän paljon ole lisäominaisuuksia. Nyt tämä on aika kattava myös tämä ihan tämä selainversio tästä. Aloituksessa niin käytännössä samat jutut kuin mitä esimerkiksi Wordista löytyy tekstin muokkaamiseen ja käsittelyyn. Täällä on tällainen kuin tunniste, josta voi sitten laittaa esimerkiksi näitä niin kuin muistin tueksi asioita. Tämä on näppärä tämä tehtävä. Eli kun painan tuosta, nyt se teki sen tehtävän tuonne otsikkoon, mä haluaisin tuohon kohtaan, niin otan tuosta. Nyt tänne voi sitten laittaa vaikka, että soita äidille, käy kaupassa. Vie roskat. Noin. Täällä tuplanapautuksella pääsee kirjoittamaan tuohon suoraan. Nämä on nyt 21.9. nämä asiat, mitä minun pitäisi tuossa muistaa. Minä voin sitten tuolta ruksia, kun olen osoittanut ja käynyt kaupassa. Eli toi on ihan näppärä. Löytyy siis tuolta aloitus ja tunniste. Tänne voisi myös osoitteita, puhelinnumeroita ja kaikkia muita laittaa. Täältä näitä kannattaa testailla ja hyödyntää sitä mukaan.
Mitä muuta täältä löytyy? Niin täällä on lisää. Ja saa ihan normaalisti laitettua taulukkoon, niin kun pystyy myöskin Wordiin ja PowerPointiin lisäämään. Se mikä täältä löytyy, mitä ei noissa muissa sovelluksissa ole, niin on tämä kamera. Ja nyt se ei toimi, koska tämä on jo tässä Adobe Connecti, mutta tuolta pystyy niin laittaa suoraan kameran siihen myös ja ottaa kuvan tuolla läppärin kameralla. Online-kuvat löytyy. Eli voi hakea suoraan netistä kuvia ja liittää niitä tähän muistikirjaan. Tiedoston tulosta. Tämä on jännä tämä nimitys, mutta tarkoittaa siis sitä, että mä pääsisin tästä nyt hakemaan koneelta jonkun tiedoston. Tiedoston ja sitten se näyttää täältä, eli mulla on täällä aikataulut ja vastuut. Sivulla tässä on, mä oon tähän PDF-tiedoston niin sanotusti tulostanut, eli tässä on tällainen kapulakielen perkausopas, se näyttää täältä. Tähän voisi myös laittaa Wordi-tiedoston, niin se näkyy tällä tavalla tulostettuna tuossa sivulla. Noin. Muita täällä niin on tämmöisiä ihan sitten samoja asioita, mitä löytyy muistakin. Täältä on näitä apuohjelmia, voi lisätä linkkiä, myös äänittää. Eli se tekee tuohon semmoisen tiedoston suoraan, jota voi sitten kuunnella aina, milloin haluaakin. Kokoustiedot, jos järjestelmävalvoja on tämän virallisen Office 365 tämän toiminnon antanut, niin tänne pystyy hakemaan oman kalenterin ja järjestämään kokouksia myös tätä kautta. Mutta se ei tässä ainakaan mulla toiminut nyt tällä hetkellä. Okei, englanninkielisessä ei näy. Joo. Eli onhan nyt sillä tavalla, että on tämä sivu aktiivinen täällä, niin sitten ne tulee tuonne näkymään. Joo. Okei. Nyt mä kirjoitan tänne tekstiä vielä, niin vanha tuttu lause. Okei, no sitten se mielenkiintoinen lisä, mikä täällä on, niin on tämä piirrä-toiminto. Ja nyt mä voisin tähän piirtää ihan tuosta kynällä. Mutta tämä on kohtalaisen hankalaa tällä tavalla niin kuin hiiren avulla. Jos tällä on kosketusnäytöllinen läppäri esimerkiksi, niin tämä toimii siinä jo tosi hyvin. Kaikkein parasta, jos odotellaan ihan se kynä, niin tämä on huomattavan paljon näppärämpää. Ei nyt kauhean hieno taideteos tullut, mutta jonkunlainen. Mutta mä otan täältä kännykän ja nappaan tuolta kynän käyttöön, niin toimii huomattavasti mukavammin ja ihan sormellakin saa järkevää tekstiä tuonne. Ja huomasin, että se mitä tein kännykällä, niin tuli suoraan tuonne läppärin näytölle myöskin näkymään. Ja tämä toimii jouhevasti myös, että vaikka täällä on useampiakin työskentelemässä samaan aikaan, niin pystyy piirtämään ja itselle kuvia ja kirjoittelemaan ihan samalla lailla. No sitten sieltä edelliseltä kerralta tuttuja juttuja, eli täällä on myöskin tämä lukunäkymä ja sitten tämä syventävä lukuohjelma, johon, jos en tiedä kokeiliko joku tätä tarkemmin sitten jo tuossa Wordi-dokkareissa esimerkiksi, mutta niin tämä on äärimmäisen hyvä työkalu. Ja nyt pitäisi siis avautua tuo teksti, minkä mä tuohon kirjoitin. Mutta niin lähti niin pitkään latailemaan, että mä epäilen, että tämä ei nyt onnistu taas. Demo-efekti. Ehkä me ei tuohon nyt käytetä aikaa.
aikaa tuohon. Yes. Täältä löytyy myös tämmöinen kuin näytä tekijät. Eli nyt kun ton painaa aktiiviseksi, niin näkee, että kuka on tehnyt mitäkin. Ja nyt täällä on, että mä oon nämä kaikki tänne saanut aikaiseksi. Mutta on hyvä esimerkiksi jossain ryhmätyössä, jos tarvitsee sitten tarkastella vähän, että kuka on osallistunut mitenkin paljon siihen esimerkiksi. Niin täällä näkee aika hyvin, että kuka siellä on tehnyt oikeasti töitä ja kuka on vähän niin kuin tullut sitten siinä sivussa. Noin, ja tuolla voi sitten vielä tulostella myöskin näitä. Ja yksi muuten hyvä tässä vaiheessa semmoinen pieni vinkki, eli jos tulostatte täältä, niin täältä saa myös suoraan sitten tämän PDF-muodossa tämän ulos koneelle tallennettua, niin saapin myös niitä talteen sen paperisena, PDF-version. Yes. Onko tässä vaiheessa tullut kysymyksiä OneNoteista? Onko mennyt liian nopeasti tai tuntuuko, että pitäisi jotain vielä kerrata? Ettei kukaan tippunut kyydistä niin sanotusti. Joo, Wordissa on myös sama ominaisuus, että sieltä pystyy tallentamaan sen PDF-nä suoraan. Yes. Mukana pysyy kuitenkin. Hyvä. Eli kertauksena vielä OneNoteen. Tärkeää hahmottaa tämä, että täällä on näitä osia täällä vasemmassa reunassa. Ja niitä saatana aina lisää, kun annetaan sille osalle nimi. Olen vähän tämmöinen työorientoitunut tällä hetkellä, niin toi on palaverit osa. Ja sitten niitä sivuja. Ja sivun aina saa mettyä, kun menee tuohon noin. Kirjoittelee siihen sitten sen nimet. Mä haluan tuon kynän vaan nyt pois. Noin. Tähän tyyliin. Ja sivuja voi olla siis, en tarkkaa lukumäärää muista, mutta niin tosi monta aina tuon yhden osan sisällä, että tästä saa sitten loppupeleissä niin äärettömän niin monipuolisenkin, jos niin haluaa. Sivu pysyy nimettömänä. Joo, eli se pitää tähän vaihtaa se sivun nimi. Käytännössä tähän otsikoksi, niin sitten se vaihtuu myös tänne näin. Yes. Sitten se, mistä oli puhetta, eli nyt jos mä haluaisin, että esimerkiksi muut tämän ryhmän opiskelijat niin pääsee suoraan tänne johdantosivulle, niin mä voisin nyt sähköpostissa esimerkiksi jakaa tämän johdanto-osan täältä. Eli täällä, että kopioi tähän osaan osoittava linkki. Niin nyt kun mä tämän tästä kopioin ja liitän sen esimerkiksi sähköpostiin, niin sähköpostin vastaanottajat painaa sitä linkistä, niin pääsee suoraan tähän johdanto-osaan. Ja sama toimii täällä sivulla, eli mä voisin nyt täältä kopioida tämän hyödyllisiä linkkejä sivun. Linkin tuosta suoraan, niin se onnistuukin myöskin. Yes. Sitten tänne pystyy tekemään vielä tämmöistäkin rakennelmaa, eli jos haluaa tallata aikataulut ja vastuut, hyödyllisiä linkkejä, niin mä voin tästä tehdä alisivun, jolloin huomaatte, että se pikkasen niin kuin toi sisentyy tuonne sisälle. Nyt jos mä teen tänne taas uuden sivun, niin siitäkin tulee itse asiassa tuonne sitten, mä voin tuon nyt sitten lentää tuonne näin. Eli tänne pystyy tekemään vielä tämmöistäkin jaottelua, jos niin haluaa. Mutta toi on hyvä tiedostaa tuo, että noita pystyy jakamaan noita linkkejä sitten eri sivuista myöskin. Saa tämmöisiä henkilökohtaisia linkkejä niin sanotusti tehtyä. Okei, sitten tuli
Kysymys. Joo, eli tehtävät ruudut, niin mä tuplaklikkaan esimerkiksi tästä, haluan tähän ne tehtävät ja lisää vaan aloitustunniste tehtävä, niin nyt se tulee tähän näin se tehtäväruudut. Yes. No sitten Heidi kysyy tuolla itse asiassa nyt tärkeän kysymyksen, joka olisikin meillä sitten seuraavana ohjelmassa. Eli mä oon luokanopettaja taustalta, niin mua on parilla eka kerralla häirinnyt vähän se, että mä puhua pölpötän niin paljon. Mä oon tottunut siihen, että oppilaat tekee enemmän itse. Niin. Nyt tämmöisen alustuksen jälkeen mulla olisi täällä tehtävä teille. Eli nyt tosiaan vielä luonnon muistikirjaa, niin sellainen kannattaa nyt luoda. Löytyy siis esimerkiksi, jos menette siihen OneDriveen, etuun se mulle sieltä plus uusi ja muistikirja tai OneNote. Tai sitten ihan sitä Officen etusivulta OneNote. Ja tämän jälkeen kannattaa vähän pohtia, että mikä se käyttötarkoitus voisi olla sillä OneNoteilla, muistikirjalla. Ja sitten suunnittelee sinne pikkusesta rakennetta, luo sinne pari eri osaa, pari sivua. Ja pikkasen testailee niitä sisältöjä ja ideoja, että miten sitä voisi ehkä hyödyntää opiskelussa tai töissä tai ihan arkielämässä. Ja mobiilisovellus, jos se löytyy, niin sitä kannattaa myös testailla siinä samalla. Ja sitten se tärkein, eli jos haluat jaa muistikirjasi muiden haasteltavaksi tuonne Aaseen chattiin, niin muut pääsee myös sitten katselemaan sitä teidän luonnosta ja saa siitä mahdollisesti uusia ideoita. AC, eli Adobe Connect, juurikin tämä, johon kirjoitit kysymyksen. Ja nyt tässä vaiheessa jo muistan, että oli viime kerralla myöskin se, että jaettiin niitä Wordia ja muita. Niin kannattaa poistaa se jakolinkki käytöstä, kun koulutus loppuu, jos ei halua, että toiset pääsee katselemaan sitä sitten myöhemmin. Ja nyt hyvänä kertauksena, eli avaan vielä tuolta tuon OneNotein, niin jakaminen on mahdollista esimerkiksi nyt täältä oikeasta yläreunasta, tuolla on tuo nuolia jaa, painan sieltä. Ja nytten voisin kutsua tänne siis ihan yksityishenkilöitä. Ja nyt oletuksena täällä on aina tämä, että vastaanottajat voivat muokata. Mutta mä voisin laittaa myös, että vastaanottajilla on vain lukuoikeus. Ja nyt jos jaatte näitä linkkejä, niin kannattaa katsoa, että sillä on tämä lukuoikeus päällä. Tai toki, jos haluatte sitten muokata yhdessä, niin sitten antaa tämän muokkausoikeuden ihan miten haluatte itse. Tuolta hae linkki. Päätätte, onko tarkastelu vai muokkausoikeus. Luo linkki. Nyt on tuosta kopio esimerkiksi Ctrl-C. Nyt mennään tuonne Adobe chattiin. Ja Ctrl-V. Noin. Tuosta pääsee esimerkiksi nyt tuohon mun OneNoteen. Niin. Muokkailee sitä. Eli laittaisi tuolla tehtävällä näkymään, niin pikkasen testailla noita, tässä ei ihan mahdottomiin ehdi, mutta niin vähän suunnittelee sitä muistikirjan rakennetta. Mä vastailen kysymyksiin, jos tulee ongelmia. Laittakaa sinne vähän sisältöä ja ideoita myöskin, jos sellaisia ehditte tässä keksimään. Ja sitten olisi tosi hienoa, jos ajattelin tuonne chattiin muiden hyödyksi myöskin, että sieltä voi tulla hyviäkin ideoita, että miten tätä voi sitten käyttää. Se oli yllättävän hauskaa se yhdessä muokkaaminen sitten myöskin. Joo, nyt jos on tuo pikamuistiinpanot, niin se on vähän suppeampi just semmoisiin pikaisiin niin muistiinpanoihin tarkoitettu. Sitten kannattaa luoda ihan se oikea muistikirja, eli täältä avata tuo OneNote.
ja sitten tuota uusi, niin pääsepi niin kaikki ominaisuuksia sitten käsistä. Ja se laittakaa heti kysymystä, jos tulee ongelmia, ettei pääse eteenpäin. Niin käytetään tähän nyt jonkun verran aikaa. Ei mene pelkästään minun puheeksi niin muiden kuunteluksi, vaan sitten mahdollista tälle tuetusti myös aloitella hommia ja tehdä muistikirjaa. Joo. Eli noita listoja ja muita, niin mulla on tää tässä auki. Tupakikkauksella sen luotamisen ruudun tähän. Ja nyt tänne pystyy sitten lisäämään tätä tunnistekohdasta. Saa erilaisia tunnisteita sinne. Esimerkiksi tuo tehtävä on tuossa. Okei. Nyt Tuijalla lähti latautua sinne toi ihan se varsinainen työpöytäsovellus. Se ei sinänsä haittaa, jos on toi maksullinen versio, niin se toimii siellä ihan yhtä hyvin. Mutta periaatteessa täältä Vohvelin valikosta niin pääsee sitten sinne OneNotein tähän selainversioon myöskin käsiksi. Yes. Okei, okay, ja sitten jos sieltä pitäisi löytyä tämä osa, niin sinne pystyy luomaan myös uusiakin osia sitten sen jälkeen. Kannattaa katsoa täältä vielä itse asiassa, että täällä on tämä osat ja sivut näkyvissä, niin ne tulee tuohon näppäremmin sitten käytettäväksi. Joo, kynän saa pois, kun jos on valinnut tuon piirre ja kynää, niin ottaa tuosta uudelleen toi teksti. Niin sitten sinne pystyy taas kirjoittamaan myöskin. Okei, tallennustila loppu. Se on vähän hankala. Onko melkein kaikki kuitenkin päässyt jo tekemään OneNotea sinne? Ja tänne myös tänne mun muistikirjaa voi tulla tekemään, jos ei itsellä saa auki, niin pääsee ainakin testailemaan näitä toimintoja täällä. Näyttäisi, että ei täällä ainakaan ketään vielä ole. Mun muistikirja löytyy sieltä linkkeistä vähän ylempää. Niin ylempää löytyy se mun muistikirja. Linkki. Voisin vielä laittaa sen tuohon uudelleen. No niin, sinne tuli myös Heidin muistikirjoja. Käykää kokeilemaan ja testaile myös muiden. Joo, kahta näyttöä ei.
Jes, onko päästy eteenpäin niin, tai tullut ongelmia siellä? Okei, mun näyttö tulee, mutta ei onnistu kirjoittaa. Katsotaan, tuli Heidillä myös kysymys. Ja nyt täältä Jaana-painikkeesta, niin käyttäjä, jolla on tämä muokkauslinkki, niin sieltä pitäisi nyt onnistua tämän linkin kautta se muokkaaminen myöskin. Ja nyt tämän saa pois sitten, kun painaa tuosta, että poista linkki. Niin silloin pitäisi jo käyttöoikeus poistua sieltä, ettei enää pääse muokkaille. Mutta nyt Tuijan periaatteessa pitäisi päästä tähän myöskin muokkaille, kun tämä on avoin kaikille, niin täältä päivitän sivun. Niin joo, esimerkiksi ruokalista ja sitten sinne ne ostoslistat mukaan myöskin. Niin katsotaan, mä voin testailla. Niin joo, tulee tämmöinen ilmoitus, että on mahdollista, että tätä kohdetta ei enää ole tai se ei ole enää käytettävissä. Eli ihan oikein toimii. Tarkoittaako kaksi näyttöä, niin kuin useampia välilehtiä vai miksi ei onnistu? Eli kun tuosta linkistä painaa, niin se pitäisi avata sinne uusi välilehti ja näiden välillä vaan vaihtelee täältä. Karin. Luokan muistikirja on sitten, että jos on tämä niin kuin O365 esimerkiksi kaupungin puolesta, niin silloin siellä on tämä luokan muistikirja. Että siellä on sitten pikkasen erilaisia toimintoja, niin kuin ajatellen opettajien ja oppilaiden välistä työskentelyä. Sitä ei tässä ihan tässä kuluttajaversiossa ei ole niitä samoja ominaisuuksia. Okei, joo. Elikkä, niin just, eli siinä on työskennelty OneNoteissa ja sitten mä oon näyttänyt jotakin, että täältä voi tehdä, niin ihan toi on sitten tarkoittanut näköjään. En nyt muista. QuickNoteista eroon. Joo, eli käsittääkseni, jos sen luo sen OneNotein täällä ihan täällä muistikirjat täällä etusivulla, eli menee täältä ohvelivalikosta tänne OneNoteen, niin avautuu tämmöinen. Jos täällä luo uuden, niin sitä pitäisi tulla ihan semmoinen kokonainen oikea OneNote, ei semmoinen quick pikamuistiinpano. Sitä voisi kokeilla. Joo, siis tarkoitin opiskelijoiden jakamista esimerkiksi sitä, että jos haluaa, että ne menee suoraan tänne tiettyyn osaan, jos täällä olisi vaikka nyt 50 sivua, niin siellä tiettyyn sivuun, niin silloin kun painaa tästä ottaa oikeata, hiiren oikeata painiketta, niin täällä on tämä kopio tähän osaan osoittava linkki.
niin silloin ton pystyy esimerkiksi sähköpostilla jakamaan ton linkin suoraan niille vaikka oppilaille tai perheenjäsenille tai työkavereille, niin silloin ne pääsee sitä linkistä suoraan tähän osaan, eikä niiden tarvitse etsiä, että mikä se näistä mahdollisesti olisi. Niin semmoinen erottelu se on mahdollista. Sitten on olemassa myös semmoinen class notebook, jossa on sitten aika paljon eri toimintoja, että siellä pystyy opettaja määrittelemään, että mihin oppilaat pääsee mokkaamaan ja missä ne pääsee vaan lukemaan asioita. Okei. No ei nyt lähde sitten. Onko muilla ollut tuon pikamuistiinpanojen kanssa ongelmia, että siellä ei tule niin kuin sitä sellaista varsinaista OneNotea? Toimintaan. Muilla on tainnut tulla ihan tämmöinen samanlainen näkymä kuin mullakin. Okei, mutta toi kello käy ja niin olisi vielä muutama juttu tässä silleen pikaisesti esiteltävänä. Toivottavasti tälleen nopeasti niin saitte OneNoteista käsityksen, että mihin sitä esimerkiksi voi hyödyntää. Mä oon itse käyttänyt nyt esimerkiksi paljon niin ihan sitä omassa työssä tämmöiseen, niin kun, jos on palaveri, niin mä teen sinne omia muistiinpanoja. Ja mulla on siellä Gradu esimerkiksi yhtenä osana, ja sitten mä oon sinne laittanut Gradun liittyvien lähdetietoja ja tämmöisiä ideoita ja suunnitelmia ylös. Et se toimii tosi hyvin esimerkiksi ihan tämmöisenä yksityisenä muistikirjana. Sitten ollaan myös työkavereiden kanssa jaettu OneNote, niin ihmisten täydennetään yhdessä asioita. Ja on mun mielestä ehkä näistä niin kun Office-työkalusta semmoinen monipuolisin. Sen takia halusin siihen pikkusen enemmän nyt käyttää aikaa, ettei se menisi silleen pikaa esittelyä, vaan voi sitten mahdollisesti myös ihan testaa tässä nyt tässä tilanteessa. Aika paljon tuli sille hyviä kysymyksiä, että mistä mikäkin toimii. Ohjelmassa oli vielä kalenteria ja tämmöistä ohjelmaa kuin Tasks-tehtävätyökalu. Ja tämä on osittain siis ihan tänne, niin kuin täällä lukeekin, niin täällä OneNoteissa myöskin tämä tehtävätyökalu olemassa. Mutta sitten noilla mobiilisovelluksissa on sellainen, että voi myös jakaa niitä tehtäviä muille. Ja täällä löytyy myöskin tämä tehtävät niin ihan täältä valikosta. Se ei mulla nyt ole tässä, mutta jos mä menen tuonne etusivulle, niin täältä löytyy kaikki sovellukset. Ja task. Tai tehtävät, miten se on sinne, onko sitä suomennettu sinne sitten ollenkaan. Ja nyt kun mä tämän avaan, niin tämä on hyvin, hyvin yksinkertainen. Tämä, mä oon tehnyt tänne tämmöisen tehtävän, kun lue historian tenttiin. Sitten ne voi laittaa vaiheita, jos sitä haluaa pilkkoa pienemmäksi sitä tehtävää. Voi laittaa tuonne päivän tehtävät näkymään muistutuksia, määräpäivää. Sitten jos on joku toistuva tehtävä, niin se voi ajoittaa sinne vaikka viikoittain näkymään. Ne saa tiedostoja myöskin lisääntyä ja pikaisia tuommoisia muistiinpanoja myös laitettu. Ja tämä toimii hyvin mobiilisovelluksena, että siellä suosittelen tätä käyttää, niin siellä pystyy myös jakamaan tehtäviä muille. Eli vaikka nyt siinä opiskeluryhmässä sitten niin joku yhteinen tehtävä, niin täältä voi laittaa sitten sinne ideoita. Sitten ne näkyy täällä määritelty minulle kohdassa, mihin minut on laitettu myöskin. Eli to-do-sovellus tai task-hakusanoja löytyy tuolta Play-kaupasta ja mikä tämä on nyt tämä App Store Applen puolella.
Joo, notebookeja voi poistaa siis esimerkiksi kun on tällä etusivulla, mitä alan hallitsija poista. Poista painike, niin niitä saatu pois. Niin nyt täällä on esimerkiksi tämä digata OneNote, niin tämä vaan täältä klikkaa ja poista. Tuolta pitäisi löytyä. Niin. Poistomahdollisuus. Eli OneDriven kautta niin pääsee poistamaan niitä OneNote. Joo, mutta siis tehtävätyökalu on tämmöinen hyvin yksinkertainen ja mobiililla toimii mun mielestä parhaiten. Tai ajaa sen asiansa parhaiten. Sitten jos on laajempia tehtäviä, niin melkein sinne OneNoteen tekee semmoista luetteloa ja muuta. Mutta tämä on tämmöinen ihan näppärä pikkuohjelma siellä, jos on tämmöiselle tarvetta. Suosittelen käyttää. Täällä alhaalla näette, täällä on tämmöinen valikko. Täältä löytyy nyt esimerkiksi tämä tehtävät. Täällä on ihmiset, tiedostot, kalenteri ja sitten sähköposti. Eli nyt kun teillä on tämä Microsoft-tili, niin teille tulee sinne automaattisesti myös sähköposti. Outlookin tämmöinen kevyt versio, jolla pystyy sitten ihan normaalisti lähettelemään viestejä. Tähän me ei varmaan sen tarkemmin mennä, mutta on hyvä tietää, että tämmöinen on siellä olemassa. Olemassa myöskin, että jos esimerkiksi lapselle haluaa luoda sähköposti, niin se on tätä kautta mahdollista. Sitten saa myös yhteiskäyttöön noita helpommin noita sovelluksia siellä, kun on samantyyppiset sähköpostiosoitteet. Sitten löytyy tämä kalenteri, joka on varmasti myöskin ihan tämmöinen tuttu juttu sinänsä. Eli nyt tuosta päivän kohdalta niin tuplaklikkaa, niin pääsee tänne luomaan sitten tämmöistä kalenteritapahtumaa. Ja jos nämä lisäilee kännykkään, niin sitten ne tulee kännykässä myös ne muistutukset sinne. Eli Outlook-sovellus, niin sitten sinne kirjautuu samalla tunnuksilla, niin pääsee näihin käsiksi. Ja useimpiin kännyköihin pystyy myös suoraan siihen kalenteriin sovellukseen niin lisäämään tämän Outlook-osoitteen. Eli tänne vaan testi. Voisin kutsua tähän nyt muita osallistujia myöskin tuolla vaikka työminäni niin määrittää sille tapahtumalle keston. No, poistuuko se sitten sijainnin sinne ja voisin laittaa jotain asiakirjoja ja muita myös sinne kaveriksi. Sitten sen jälkeen lähetetään se, niin tuonne ilmestyy ensi viikon torstaille tuommoinen tapahtuma. Näitä kannattaa myös hyödynnellä, jos on tarvetta näihin. Mä en ole itse esimerkiksi käyttänyt moneen vuoteen nämä paperikalenteria mihinkään. Mulla pyörii kaikki sähköisesti. Osa on Gmailissa, osa Outlookissa ja sitten osa työsähköposti erikseen. Niin edespäin. En osaa sen paperikalenterin palata. Varsinkin tuo jakaminen on siinä se suurin etu sähköisessä kalenterissa. Pystyy laittamaan sen myös suoraan sitten muille tiedoksi. Esimerkiksi vaimolle, jos on joku yhteinen menossa. Okei, mutta tuossa oli tehtävätyökalusta tuommoinen nopea esittely ja sitten noista kalentereista myöskin. Nyt meillä tässä alkaa taas aika olemaan kohta käytetty, niin olisi tämmöinen loppukysely kolmoskoulutuksesta. Eli Bitly kautta Digata OneNote 2. Mä kopioin tämän myös tuonne chattiin, niin pääsee vastailemaan. Kalenterin voi lisätä muidenkin, esimerkiksi Googlen kalentereita. Joo, pystyy laittelemaan. Ja myös tuonne kännykkään pystyy lisäämään useampia kalentereita. Ja
Ne toimii aika näppärästi nykyisin ristiin nuo kaikki eri alustat. Niin. Eli tuolta aukeis tuota niin, niin palautetta mä tämän pikkusen nyt eri lailla tämän osion, mikä annoi enemmän aikaa tuohon itsenäiseen työskentelyyn, että miltä se teistä tuntui, niin toivoisin kommentteja tuommoisesta bit.ly kautta digata OneNote 2. Osoitteesta löytyy toi kysely. Noin. Mutta tässä oli periaatteessa nyt niin kuin tämän osion varsinainen asia. Odotellaan vähän aikaa, että ehdit tuonne vastailemaan, ja jos tulee kysymyksiä, niin mä niihin kommentoin. Mä laitan tämän ruudunjaon pois päältä tuosta. Noin. Näen taas itseni myös tuolta kamerasta. Eli loppupalautetta tuonne bit.ly kautta digata OneNote 2. Niin jos mahdollista ennen lauantai kävelylle tai iltasaunaan menemistä, niin toivoisin kommentteja vielä tuonne noin. Tuntuko OneNote selkeälle vai hyvin vaikealle tai mitenkä sen koitte? Ja onko parempi tämä, että antaa vähän aikaa tehdä itse ja kysyä sitten, jos tarvii, vai puhunko vaan enemmän itse? Näyttäisi tulevan kysymyksiä. Joo, kiitoksia samoin. Niin. Joo, OneNote on pikkasen erilainen, jos on tottunut ihan just näihin perustoimistotyökaluihin, niin se on vähän erilainen, kun on se erilainen rakenne, ja sinne saa erilailla myöskin sijoiteltua sitä materiaalia, niin se on ihan, saattaa mennä vähän pidempään, että siihen pääsee kärryille, mutta niin suosittelen tutustumaan vielä ajan kanssa. Tässä saadaan semmoista niin kuin perusidea siitä, ja sitten vaatii sitä omaa harjoittelua kanssa. Joo. Se voi olla haastavaa, että jos pitää tuota niin seurata ja sitten tehdä samaan aikaan. Niin. Joo. Mutta on hyvä huomio. Niin. Ja onko tästä sitten naisella erilainen ajatus, jos pystyykin tekemään useampaa asiaa samaan aikaan. Joo. Hyvässä on harjoituksille aikaa. Joo. Ja kannattaa siis tosiaan ihan rauhassa vielä katsoa. Ei ottaa paniikkia siitä, jos tuota niin, niin nyt tuntuu vielä vähän semmoiselle hankalalle, että aina vaatii sen useamman kerran. Jesse, kiitoksia myöskin opiskelusta sinne. Joo. Jes, rauhassa vaan tutkii, niin siihen kyllä pääsevi käsiksi. Käsiksi tuohon OneNoteen myöskin. Hyvä, mutta niin mä toivotan erittäin mukavaa lauantai-illan jatkoa ja viettäkää mukava viikonloppu tästä eteenpäin. Nähdään sitten maanantaina Swayn parissa. Onkin ihan mielenkiintoinen ohjelma sitten myöskin. Niin opiskellaan sitä sitten. Jes, no niin, kiitoksia. Nähdään.